Huttunen ylemmäs pakkeihin kiinni. Hyvä Jyri! Tule yli, Hude, tule yli! Mene! Hyvä! Vähän tulee huuettua tuolla kova. Menee tässä vaiheessa. Hei, tuo palopuolen ainakin alkuun auttu. Näyttää heti vähän erilainen. Vähän syytillä ja... Se on kestänyt minuutin. Se on kestänyt minuutin, mutta nyt mennään minuutti kerrallaan. Lukihe siihen. Hyvä Iivo. No jaksat tehdä töitä. Nosta vaan Perttu. Alas, joo hyvä, just noin. Hyvä. Alaspäin vielä. Hyvä Hude oli! Hyvä Kiupa! Hyvä pojat! Paljon parempaa Kiupa, hyvä duuni! Hyvä Kiupa, nyt se näyttää jalkapallolta. 2 minuuttia. 3.4. Niin on kyllä. Mitä? Kyllä. Oho, eukamokka. Huttunen siihen, sinun on Huttunen! Hyvä, ei mitään. Mikä se on? Kavera. Hyvä. Hyvä. Näprässä, tuu tukee! Hyvä. Vielä vaan, ota himpelä. Alla vaan. Hyvä oli, hyvä Kenttänen. Jyri, keskityt tarkkana! Mikä tääkin on? Jämäkästi pojat siellä! Juokse pois Aima. Meitä. Oli hyvä. Oli hyvä. Komaa. Hyvä. Hyvä Huttunen, loistava puoli. Onni muista paikkas. Matu Vilma, älä putoa sinne syliin! Ota se sinne! Sen jälkeen! Camilla! Hyvä Iivo! Hyvä Jyri! Hyvä Kiupa!
Uuden, mene, turbo päälle! Uuden, vähän aiemmin. Sitten ratkaisu. Akseli, seuraava menee! Onni alas! Elias jää varmistaa. Onni, pelaa keskeltä, nopea, pelaa keskeltä. Ei tarvi. Tolleen meidänkin pitää pelaa. Näyttäkö mitä kierrät? Näittekö? Keskeltä pakki laita. Seuraava menee! Huttunen! Sisäsyrjällä. Hyvä duuni. On siellä semmoinen, että Ude on kyllä paikkoinen tässä nyt. Niitä on viimeistelyn sijaatteen, mutta... Meidän pakkaa jos liian iso väli Huttuselle ja keskeltä. Huttunen lähtee ihan liian ylhäältä prässään, sen ei tarvitse. Ei on niin nuo. Nyt on kiire. Elämät. Tuu vaan Perttu, tuu vaan. Ei tarvi. Sä olet niin superveikkaasti. Mene! Vielä Perttu, kovempaa, et luovuta tommosen jälkeen, et ikinä luovuta tommosen jälkeen. Yes! Jyri eteenpäin! Rauhassa! Onni, ette tee mitään nyt. Varmista. Vieralta puolelta. Perttu jää alas siihen 28 viedä. Alas oikein. No niin, siitä tehdään! Hyvin torjuu vesi. Jätsikö tuli vastaan? Joo, vastaan tulee tosi hyvästi. Hiljahan se on kaikki peittänyt. Ei ojat kun menette kentälle, niin ei tarvitse juosta. Ei aikaa tarvitse pelaa, mutta ei tarvitse nyt kirjaimesti mennä. Niin, jos pallo on pelissä, kyllä te sit juoksette, mutta jos pallo ei ole pelissä, ei mitään. Laitetaanko Elias ratkaisua? Antaako Huttuselle vielä 6 läpi aikaa? Mene! Hyvä Akseli! Menee vielä! No 7 läpiä jo. Ei oo Huttusen päivä tänään. Oi. Enää, nyt takas. Ei tässä ole 9 tehty. Me vaan Huttu, me vaan. Ei pojat nyt väisellä kun mennään.
Kato, nyt on. Nyt on! Nyt! Kahdeksas kerta toden sanoo. Missä on? Elias, loistava syöttö. Eli 8 kertaa Ei ihan 100% viimeistely sen Näetkö paljon Epe päin? Keskikenttä toinen vähän tukee sinne. Sama sivutta. Jatka! Siinä on purkku. Hyvä Jupe! Tähän me ei saada lähteä. Just vähän juoksu. On paikka. Perttu iskee! Peetu, tuu tänne. Tämä eteen kana. Nyt teet silleen, heti kun saat pallon, niin syötät itselle kohta tärkeä. Nyt ei tarvitse jäädä kistalle, vaan Huttunen on tuolla yksin. Niillä on yksi pakki täällä. Kun Huttunen saat pallon, niin täyttää se yksi kohta juo. Mitä meet minuutin. Saa vetää itse. Totta kai, sä saat vetää ihan vapaasti. Mut jos sä saat pallon täällä alhaalla, niin Perttu on näin alhaalla, niin syöt vaan ylös. Kato Huttusta, näet, se on yksi pakki. Näet, asemalla yksi. Palaa sinne. Sieltä me tehdään pallon. Niin, mutta se aloitussyöttö, kun sä lähdet täältä, niin tähtää tänne linjan taakse. Ja huudat udeen niin kovaa, kun lähtee kuulemaan. Paitsi jos on sipoista. Ei ne pettää. Oi oi. Risu mukana! Paljon pelaat. Älkää miettiä, että nyt pitää peliä. Pitää oikein. Epe vielä jaksaa vähän duunia. Mitäs siellä tapahtuu?
Hyvä Perttu, vaihdetaan samalla. Levo. Ja Joonatanilla Tengenä, että niillähän on puolella ja muutama tonni. Ota vaan keltainen pallo reilusti, saada niitä tiloja. Rauha Jyri ja omille. Ei se sitten ole lava huono. Pitää parantaa. On ne hyviäkin, mutta Tule Petu! nyt se Huttunen sieltä on. Huttunen. Hyvä Petu! Hyvä pojat! Vaan ylöspäin rohkeesti! Keltainen esiin! Liike Veera! Vielä liikahaa! Huttunen! Hude, vaiha Onnin kanssa. Onni kärkeen, mene pakiksi. Oma paikka. Jyri, Marjoja! Hei, älä lähde. Ei mitään alaspäin vaan kiuppa, pitää taistella 5-4 jo. Peetu, se pitää. Ja nyt seuraavaksi sä oot lähellä. Iivo! Peetu, tule vaan tänne ihan laittaa. Tule vaan vielä tänne. Hyvä, Miikka nousee. Sitten Kampo Halonen lippiksi pois päästä. Eka Miikka epeen. Ja nyt pitää Miikka juosta. Tytöt juoksee en tiedä vertausta vaan. Juoksee tosi paljon.
pitää juosta. Lähellä koko aika, lähellä koko aika. Lähellä. Aina. Mut se oli puhas, täysin puhas. Kyllä. Ja kato, siellä on Huttunen. Meidän keskikentän ja kärjen väli on ihan järjetön. Meidän keskikenttä on ihan liian alhaalla koko ajan. Ja Peetu on taas myös. Sama tyttö aina läpi. Se on meidän rauha, Peetu. Rauha. Huttunen! Teidän pitää nostaa vähän, ette oo ihan pakeissakin. Keskikenttä, anteeksi, ei Huttunen. Elias ja on Epe. Peetu, käykö jalakkaan? Jos käypi, niin tänne heti. Hyvä, vaihdetaan samalla. Epe. Hyvä. Muista Miikka, ei ihan alas. Peetu, pystyykö mellaamaan? Ei no, hirveä on se kenttä, se ottaa kauheita pomppuja, niin varmistakaa noissa, selkeämmin se. Näette näissä, niin heti reilu pudotus. Onni, nosta vaan seuraavaan linjaan. Älkää taas miettikö, teillä on peli, te menette kirjaimesta ihan just kentällä, niin teille tää on kyllä hyvä tyttö pelaa. Tosi hyvä. Jup, Jyri! Hyvä! Kato Peetu! Kato Miikka Peetu! Peetu! Peetu saa vaan. Nopeita Peetu! Alas! Ei. Elias, ottakaa kaikki, jos saat väsyttää, niin heti happea. Hyvä, Sampo oikeeseen laitaan ja Sampo oikeeseen laitaan ja Halonen keskelle. Ja Sampo, nyt pitää juosta molempiin suuntiin. Joo. Nyt pitää molempiin suuntiin. Jupe on tänne hirveä tuunut. Oho, semmonen veto. Hyvä, Kiupa vaihtaa saman. Jupe! Jupe! Jupe eka. Muista mua, että pitäisi olla Iivalassa mitään näkyy. Hyvä Jupe. Pitää oma pintansa. Nyt kaatuu koko ajan. Ja Peetu lensi tänne kun keppäkehä. Nyt pitää olla kova. Sama Halonen, nyt pitää olla kova. Oot ilkeä. Sampola kiinni. Älä mee Onni, älä mee. Pysy vaan siinä. No mut se on, toikin oli ihan hyvä taklaus. Toikin oli hyvä. Miten me ollaan näin pehmeitä? Miten me ollaan näin pehmeitä? Ottaako ne kovasti? Peetu tulee! Painoksi itse, pojat, muistakaa kaksikamppeja, teidän pitää ottaa painoksi itse alas. Hyvä, vaihdetaan Huttunen, me tiputaan Eliaksen pakiksi ja Halonen menee. Ja sitten tiputaan Huttusen pois Eliaksen.
Onni, älä mene, rauha. Ota happea. Hyvä Sampo! Hyvä Sampo! Mahtavaa! Hyvä Saimaa! Ei oo paljon mitään. Vitonen. Kovasti Iivo! Hei! Hei! Hyvä Huttunen, vaihdetaan Elias ja ottaa happea pakiksi. Hude, tuu vaan. Jaksako Veera? Joonatan. Hyvä Huttunen. Tuo Iivo olikin taklaus. Mä ajattelin, ootko vettä pian? Peetu, mä oon huukkutappa nyt Eliakselle, että näkee sinut. Ykköseen. Nyt Peetu! Hyvä Peetu, päivää! Hyvä Peetu! Hyvä! Taistele! Iso Hyvä Peetu! pello! Hyvä Peetu! Hyvä Peetu! Loistava! Miksi syöttö ei mennyt omille? Hyvä Jyri! Halosen syöttö ei mennyt omille. Muistetaan kova nurmi, niin pitää tehdä toinen. Vaihdetaan. Elias! Tuu sen jälkeen vaihto. Tuu vaan Elias sieltä. Onni Matti! Mitä sanoit siihen? Mahtavaa! Ota vaan kamaa pois. Oliko se 19.30 se seuraava? Eteenpäin. Taisi olla. 19.05. Eikä peli ole. Ui, tullaan suoraan. Hyvä Peetu! Kovempaa Peetu, vielä! Joonatan, anna mennä vaan. Kaikki virta pois, mitä löytyy koneesta. Joo, me sanoin, Mari, mä veikkaan sen saman. Peli ei lopu edes. Mut kama ei voi ottaa pois. Mitä vaan juoda. On muualla. Heikki, tokas peli. Meidän pitää ottaa kaikki aika pois. Eli kaikki heikot pitää mennä valovuosi. Ja tarvitaan happea siihen, se oikeesti alkaa puhua. Ei niin, mut jos se on merkitty, niin se on pelattava. Elsa, minuutti jättää! Niin, nyt on kello 6. Niin jo. Minuutti. Niin on. Kersiä loppuun ottamaan. Mä kysyn tumarilta, että tää loppuu, niin 30 sekuntia. Pitää joku 10 minuuttia, niin kyllä vaan. Ei sitä, tää ei muutenkaan. Vaikka... Koska tuo tulee peli. Noniin Jyri! Se on tullut 4. meidän pelaan läpi. Syötä! Mene Jouni! Onni, sä voit kokeilla. Onni, voit kokeilla. Peetu, mene maalille tekemään nyt maali. Mene vaan.
Nyt Peetu. Tää on vikatilannut pari vettä, tässä on aikaa saa. Eikö me hoida kahden? Joo, kolme. Tää on 6-3. Tähän pennään. Iivo, sun takana on 5 metriä. Eikö se sille, että se on joko 60 tai 70? Toni Cristiano Ronaldo. Ei siinä aika tehymästä nyt tuo seuraava laitettava ainakin portti pitää olla. Olisiko se jopa, että siinä on puoli? Aina kovaa olla. Tehdäänkö sitten myös tuota juomatausta? Elikkä varten kohdalla perässä. Joku puolisen välisen eräisen. Ileentä kun... 15. Oli nyt puhetta, että jos puolelta aloitettaisiin. Ja sekin, 22. Niin. Entä sitten